Mä oon siis Mari ja mä täytän tänä vuonna 50 vuotta ja senkin takia jo pelkästään halusin tähän muuttujiin mukaan, mutta sitten on vielä tää meidän iso juhla, perhejuhla tulossa ja eli esikoinen täyttä menee naimisiin ja nyt elokuussa ja olisi kiva saada siihen uutta lukkia. Tuntuu siltä, että hiukset on ohentunut viime vuosina, vaikka mitä mä oon niille tehnyt. Ja plus sitten tää väri on jotenkin niinku tunkkaseksi muuttunut. Ja no ne on oikeastaan ne pääasiat siinä. Että jotain niinku mallille ja värille tykkäisin pitäisi tehdä. Niin, toivottavaa tietenkin olisi, että se olisi helppo. Varmaan kaikki aina toivoo sitä helppoutta, mutta vinkkejä myös siihen sitten, että miten sitä niinku, ylläpidetään sitä lukkia, että kun mulla on niin vanhanaikaiset keinot, että ne on vaan niin kuin aina tää suora tukka ja sit ponnarille, että se on vähän tylsä. Yes. Eli lähtökohtana meillä oli pitkähkö, näin pitkä, aika kuivahko hius, eli vähän semmoinen auringon vaalentaman keltainen, mutta vanhoja raitoja oli tehty siihen aika monta kertaa. Vaaleutta, kirkkautta, keltaisuutta pois ja me tehtiin tähän balayage-vaalennusta, että saatiin tänne tämä oma väri pysymään luonnollisena, mutta kuitenkin niin kuin yleisilmettä niin vaaleammaksi. Ja sellaista kylmempää, vaniljaista, luonnollista, ylellistä vaaleita hiusta. Ja sitten leikkauksen suhteen päädyttiin, että leikataan tämmöinen pitkä long bobby. Saatiin se vanha kuivalappa pois ja saatiin tähän hiukseen paljon enemmän paksuutta ja tuuheutta. Ihan älyttömän tyytyväinen on tähän lopputulokseen. Sekä pituuteen että väriin. Mun mielestä se on just sitä, mitä mä ehkä toivoin. Kyllä, on tosi tyytyväinen. Niin, mulla on vuosikausia tehty tavallisella vanhanaikaisella menetelmällä raitoja ja nyt oli tosi kiva päästä näkemään tätä uutta tekniikkaa ja se oli hirveän mukava ensinnäkin niin kuin istua tuossa, toi koko aika ei ollut yhtään kidutusta. Ja aion kyllä ylläpitää tätä tästä eteenpäin.